Okei, no. Mä vedetään live, mutta se poisti käytöstä se saakutin live, mutta niin. Jos mä pidetään ihan normaalina videolla sitten. Siellä mä tutustun. Yeah. Täällä on mun yksi. Täällä. RGS jotain. Juma, täällä ollaan. Okei. Sitten pakettaa. Joo, no niin, nyt on paljon. Mielestäni ainakin. Teistä nyt ainakin jatkossa sille yhdelle. Sitten mä varmaan kummatkin sitten samaa. Joo. Tiedättekö mitä mä oon siitä? Onks tos perä? Tiedätkö mitä mä sain hyvä idea? Me tehdään viikonloppuna kyllä sitten video, että tästä niin Päpä YKK kanssa ja Elkkärin kanssa. Joo. Tuossa saada sitä noin nää kuulokkeet. Äiti, mulla on veljepääsäännöillä. Ai niin, mä oon noin koko puhelimen sulta. Joo. Mulla on veljepääsäännöillä. Älkää vilitko, jos noin vetoa puhuu. Teiskö vastata vai ei? Ei, mä en vastaa. Tää on haaste. Okei. Ja otetaan se kirves. Nyt te näette mitä mä tein Kaleville. Tiedättekö te oikeesti mitä toi kuulostaa? Mut joo. Tästä saa kyllä Kalevi nyt. Ei, mutta ei todellakaan menossa mitään puujuttua tekemään sille Kaleville. No nyt on ihan muut jutut mielessä. Yksi se ei ikinä kuuntele, kun se on joku sunkaan ykkösen ottelusta. Tuntuu, sais mennä kyllä täystäjiä. Joo. Nyt mä puu. Joo, mä arvasin. Ihan se on. Mä sitä koko ajan. Mä otan vaan niin kauan, että se lopettaa. Rojesas. Ei puhelu ikinä kestänyt. Se olisi loppunut ajat sitten. Joo. Mä yhdistän nää kaksi videoa, mitä tässä on sitten. Missä mä nyt tullaan? Nythän mä loukata sen kämpän. Mutta tulee Kalevi. Ja te tiedätte mitä mä teen. Tiedätään te millä lyö. No, mitä sitten opitte kun pelataan tätä? Joo, nyt ollaan Kalevilla. Tästä kun Marjatalla samalla lailla. Okei, siellä on Kalevi. Lakko teki vahingossa, mä teen tahalla. Nyt tule tästä! Perra! Ei osu. Mä tiedän. Oota. Nyt! Osu siihen. Ei se osu. Tulee 27. Jes, se kuoli. Miten tää? Joo. Mä saan joku tehtävänkin tehty. Miten tää tähän Delas äijä? Katso, mitäs me täällä tehdään. Ottakaa, katsos. Joo, jatketaan. Sitten mä juoksettaa päin.
Ei, mutta ei kukaan varmasti huomaa. Ei todellakaan. Ja ei todellakaan. Tää lentää ihan oikeesti. Jos tää tulee uutisia tuossa pelissä, niin älä yksi. Ei ainakaan minä ollut. Niin tosiaan, jätetäänpä se siihen ja aletaan ehkä painaa. No tää kämpillä vedään katsoa TVtä, niin katsotaan mitä käy. Eikö siellä vähän vääriä asioita? Saakeli avoimet. No ihan sama, vastataan siihen puhelimeen, kun se on niin vaikeeta. Ei ikinä lopeta. Joo, enter. And then like I have to do my own job after 4 when no one else leaves. Joo, ei lopetetaan vaan. Ei lopeta. This what? Okay. Joo, ei jää sama. Nyt puuttuu. Sakittaa vanhaa taas, kun puolita tarvitaan. Sitten jostain. Näkisittekö se, mikä se on se Marjatta, tai se tyyppi tässä. Se mummeli, niin siinä tässä kohtaa, niin olisiko nähnyt se hiukset? Oikeesti. Ja siis ne hiukset oli niinku ihan miten sattuu sillä tyypillä. Niinku, ihan oikeesti. Mä en vielä joskus teen paremmankin tästä tämmöisestä videosta. Kohta kämpälä. Lähdetään pappatunturilla kohta kauppaa. Joo. Aresin pistää paremmin. Missä perhanassa? Ei kukaan. Siitähän me mennään vaan suuri. Kohta kämpällä. Nyt täyttiin apamit jossain evoverin. Okei, nyt me ollaan aika lailla kämpillä. Siinä kyllä kohta tulee joku liittyy vastaan. Ja siinä ei ollut ampiaispesää, niin se voi olla siellä ne apamit. Tai no, katsotaan. Jos ne ei ole liittyessä, niin perhana. Oho. Mutta ei me ei tätä voi ottaa, koska me tarvitaan saunaa. Niin kokeilla me, miten tätä voi tallentaa tämän mapin. Laitettiin, mutta no itse asiassa, no joo. Kyllä mä tiedän yhden kikan mitä mä teen. Ykkösellä. Okei. Ja toivotaan, että ne avaimet on täällä. Onko? Onko se täällä? Ei varmaan. Jos se on saunassa, niin älä Ei. Katso. Mä tiedän ehkä hyvää kikaa, mitä mä teen. Tää lähtee nyt käyntiin. Sieltä otetaan siitä öljy. Öljyä. Jumala, se on oikeesti öljyä. Sitten näin. Mutta joo, rikataan ainakin tää. Avataan perjantai. Menee aika. Well, 10 more stories. When we open our place, we're getting to. Let's say we're making 6,000. You can never forget it. Ei no joo. This is the whole idea. Älä olla, sit juo lisää. Mutta They don't deserve. mutta outo juoma. Being serious. They don't appreciate it. And you don't negotiate. Fuck, se on fuck. Sitten.
Eikö varmaan ole kivakikaan, mitä mä I rupean give you my tekemään. word. Find someone. Don't make it nice. Näistä nyt. Oikeesti. Right? Or what do you suppose? Ei mitä? Ei siellä edes ollut mikään. Äijä, ihan oikeesti. It's a bit more than that. Yeah. I took a shower. No niin. Mä ajattelin vaan sun sylkeä sen päälle tästä ilmoittavasta. Okei. Put some shampoo, man. Done. Ei siinä Today oikeesti I'm mitään. pretty changing. Eikö tossakaan oo? Tää ei oo, mä lupaan kato kiveä kaunoa, tää ei oo edes easy modella. There's probably some noodles in it. Äijä, ihan oikeesti. Jos ei vessassakaan oo, niin missä? Ei jumalauta. Oikeesti. I will not ask let us die. Okei. No. Katsoja. Missä ne avaimet on? Mä löydän avaimia omaan mökkiin. Mitäs se mitä se tuntuu? Koska miettikää oikeassa elämässä. It's just so like Joo. there. Like I spoke with this other controller about the new manager, Otetaan se. supervisor, Joo. who's the controller and Tiedättekö mitä mä teen? Mä näen tän kanssa vessaan ihan varmuuden vuoksi. Hei, tällaisen ABS-pesän, jos siellä edes oo. Se tuntuu, että mä kyllä ehkä kuulin. Kuuletteko? so she's like basically Todennäköisesti on. Mutta joo. She's asking. Yeah. Perfect words. Entä niitä pistää? she doesn't No, se know veti what she's kotiin. doing Okei, onks se ABS? and Vitsi! Miettikää kuin kovaa se olisi ollut, kun ei olisi ollut missään. Ei sitten ei kerta kaikkiaan missään. Miettikää kuinka. she's doing Okei, tällä laitetaan sitten karkuun heti. understand what she's doing. Tai siis mä kuulen vaan, en tiedä, katsotaan mitä käy. Sitten, Also that now she's tosta mennään kyykkyyn. responsibilities to someone else, Eteenpäin. and she's the one who teaches the thing to do. Okei, nyt lähtee. And Ei mun kautta mä like ettei that saa she täällä can olla. concentrate being our supervisor. But she hasn't even used any of those Tämä se programs. She vedä. doesn't know how to use those. She doesn't know where to see like financial statements, where to see Otetaan sitten randomilla se sinne. everything about it. Tosta. Heipputi hei Penkki. Tells us what Tiputa se, please. Ai jumalan kautta, älä riko sitä viinaa. I don't want you to live like this. En halua, että siinä käy niin. I know people die because of the work stress. Maybe from tomorrow. And other boys. No okei, jatketaan. Niin sitten mä laitan sen naamalle. Stand, tactic. Okay. Like that. Pistetäänkö sähköt päälle tuonne Baseelle? Pampersi boys. Koska mä en oikeesti Ussi ymmärrä. Pampersi Se tulee. perhanassa se on. Tulee. Pistetään sähköt päälle. Missä on Päällä. päppäri? Kuljetaan se. Vessapäppäri. Nyt mä oikeesti tarviin ne avaimet. Ymmärrä, ei ne ole liiterilläkään, ei varmana ole. Vai vois ne olla tässä liiterillä? Ussi päppäri. Vaikka. Joo. Ja. Katsotteko te nähnyt täällä avaimia? Mä en ymmärrä. Jos te olette nähnyt, niin mä itse. Mä en näe. Right back it up. Ja katsojat. That's what's up. Olisiko ne? Jalla. Lähtisikö? No, Täällä on like kyllä se. Joo. Kyllä lähtee. Like that. Kiitellä. Francis. Mitä siellä luki? يا اخت الشرموطه مليون الحمد لله. Mitä? Mitä on
Tää perjantai. Kato äiti. Ne on pieni vauva. Kato. Kato. Moi. Katso, kun mä en sit tiedä yhtään, mitä se tapahtuu. Ja mennään uudestaan tää peliin. Joo, tää aloitti uudestaan, mä en käsitä. Te tiedättekö, oliko sellettävää? Kalebi tappanut. Mä tekin tussi shower. Ota uusi peli. Ei kun hetkonen, lataa peli. Pääsisikö siitä tällainen autosave? Noodles here, but there's no No chicken. ei siitä. Mä en tiedä, sitä ei. Miksi te En tiedä. Ja se on vähän kuitenkin yksi peli, koska mihin se ei kuinkaan. Ja mä tiedän, sillä Minecraftissa Se on Venni. No okei, nyt lähdetään. Ei saakeli oikeesti tää musaakin tässä. Toka hetki. came from your Joo, butt, katso, but että mä the kyllä smell comes skippaan from tän. Vinicius' butt. Ettei uudestaan mä skippaan, että mä oikeesti jaksa. Mutta lähdetään sillä pappatuturilla kauppaan ja... Mulla tuli joku errori tossa äsken. Aito suomalainen donation. Saadaanko tää kaljaa? No sitähän tässä pelissä tuossa on, mutta... Siinä tulee ring. Ja siellä ei. With 1,000 of followers, listen to our stuff. Sielläkin. Joo. Sä et tietää, mitä tapahtuu. Täällä ollaan. Teki tämmöistä pienää. Oikeesti tuo puhelin saakeli voi sellaisen turpeen kiinnittää. Puhelin sitten ja hylkää. Tai delete. Hylkää. Siitähän se hylätti. Kiitos vihdoinkin. Jari. Missä saakutissa Jari miten asuu? Ei perhana siinä on piespesä. Okei, mutta tarvitaan pappaskootteria. Aina aikaa kun tuo on pikkulapsi. Päälle eestä. Sitten. Joo, okei. Yleensä tästä on... Miten katsoa, että tällä liikutaan ees, herra jumala. Onks täällä vetää keulaa? Että mikä tää on? Tää on sellainen käsienpesy. Joo, kattokaa, tää vetää keulaa, katsojat. Näittekö te? Jee. Keula. Mitähän täällä käännettiin? Voi jumaleissa. Katso. Katso. Sanoin niin, joo. Ottakaa hetki. Okei, nyt mä pistetään uudestaan taas päälle. Sitten lähtee. Ei siis, mä en ymmärrä. Perhana. Ota taakse. No okei, nyt mä tajuan. Niin, älä anna Lunalle niitä ilmapallon repaleita. Sitä estä päälle. Luna syö sen lisää. Teestä käy.
Käy, älä törmää, se törmää. Ei törmää. Ehkä, ei törmännyt, jumaleissa. Äijä, se oli hyvä. Ja kun tossa pitää tulla, niin on. Sieltä. Mun kautaa. Se on tähystä ja yli. Sitten. Pidetään vähän keulaa. Tää vedä keulaa. Hyvä, miksi tää ei enää vedä keulaa? Näittekö te kyllä äsken näitte, kun mä vedin keulaa tällä? Se oli kyllä paikoillaan. Tää pappatturi niin. Ei hyvänen aika, ei se vedä ikinä keulaa. Mä niinku painan teitä, kun ei. Ei sitten ei. Ei keulaa vedä. Okei, joo. Ehkä enää yritetään vetää keulaa. Mä sanon, että on kyllä pikkusen hidas tää pappatuttu. Okei, nyt on alamäkeä. Yes. Me vedetään se kaislikon läpi niinku Elekterikin veti. Tilatkaa kuten Elekteri ja Väpää YKK. Meillä on Tubetrio. Ainakin siis Toivokan. Lähtee. Käänny mopo. Ei mutta vedä keulaa varmaan, ei vieläkään. Tosta. Nyt me mennään tuosta asfaltille. Että se siinä liikkuisi paremmin. Mietittekö asiaa? Mietitkö? Tuttutte, ehkä mietitte vähän. Edes vähän. Mutta kyllä asfaltilla ehkä vetää keulaa. Mutta joo. Kyllä mutta pitkä video tulee ainakin varmaan 2 tunnin tai jotain sinne päin. Ei tule tämmönen video, mutta se on kyllä 3 jätkäkaa. Väpää YKK ja Elkerikaan. Katsotaan pääseeks Väpää YKK. Jatkaa sen. Mutta joo. Vedäskö nyt keulaa? Vetääkö? Vetääkö? No ei vedä. Ei vedä vaan, ei kerta kaikkiaan. Eikö se tästäkö se veti sitä keulaa? Ei. Mä en ymmärrä, mistä se keulaa vetää. Se näyttää teetä kun painaa, ja se ei niinku nostaa sitä. Jos mä en ole kertaakaan, että tää nostais sitä. Hei, tää on nostanut. Älä juokse sitten se ilmapallolle. Perä. Joo, ei tää kyllä keulaa vielä. Kyllä tiedä. 80. Ei vaan saa se kyllä tuplasti mennä nopeampaakaan. Nopeampaakin. Ei tässä on painissa. No ei tää kyllä kauan mene. No toi on kyllä itse asiassa. Näyttää ehkä jonkun verran kuitenkin vielä. No mutta kertaakaan ajanut tässä ojaa. Ees trailerissakaan ajanut. Mutta varmaan vähän tylsä. Tääkin on noin tunnin video, kyllä mä tunnin kestän tätä peliä. Ilmapalloilla saa lunata asian pois, sun kaverilla. Ja sitten lähtee. Missä asti se kauppa on? Ottakaa heitä. Okei, katsoja nyt lähtee vaikein osuus. Tuolla on kauppa. Me ollaan vielä täällä. Ja nyt
Me vedetään pellon ylitetään suoraan sanoen koko loppumatka. Ja sitten kysykö miksi, koska en kyllä itsekään tiedä. Joo. Tossakin tuli matkalla ainakin se huomattu, että siellä jotain naapureitakin asuu. Jumala, jos pitää niillä käydä. On kyllä yksi hyvä tehtävä juttu ollaan tehty. Tiedätkö mikä? Tiedätkö mikä? Tapettiin naapuri. Ihan hyvä, että se tuli videolla. Joo. Se tehtiin tahalla. Mä katsoin semmoisen haasteen, mitä tappaa joka ikinen naapuri jossain videossa. Tässä mä en tapaa ketään. Eli jos Juhaa, vaikka se ei olekaan naapuri, vai onko? No en mä kyllä itse asiassa. No on se nyt käytännössä, kun silläkin on kuitenkin mökki täällä. Ei kun Herran Jumala, paljon kello tässä on. Kauppakin. Eihän tää mennyt näin. No moi Luna! Onks tää tosissaan nyt näin? Eikö se ollutkaan kauppa? Älä jaksa. Ihan oikeesti. Eikö se ollut kauppa? Missä kauppa? Jos se, mä muistan sen, että kyllä se jossain lähellä on. Vai tuleeko se tässä? Tän mutkan jälkeen. Toivon tän mutkan jälkeen kyllä. Jättäkää kuinka kauan meillä on oikeesti ajettu tällä saakotin poppaskoutterilla. Se tätä saakelin tyhmä tää tänne. Joo, mä jätän tätä tänne, ei hyvää aika oikeesti. No kous. Mä päätän. Mistä mä lähden perhanaan tästä? Joo, nyt muuten katsotaan kello. Paljon kelloa. Se on 3. Niin no kyllä me päästään vielä. Joo, okei. Sitten kun mennään nopeasti. Tää menee, kattokaa kun paljon nopeammin tää menee juoksemalla. Herra Jumala. Näettekö se oikeesti? Tää menee tuplasti nopeammin. Ei hyvä. Mitä me koko ajan katsoa tehtiin? Mitä me tehtiin? Me mentiin siis niinku turhalla pappaskootterilla. Ei mitään järkeä. Jos kyllä pitää. Ihan sama. Minä katsotaan tästä. Missä se kauppa on? Se ei hyvänen aika. Mä en ymmärrä katsojat. Se me nyt ollaan. Oota. En mä tiedä. Kaikki menee kyllä tänne, mutta ihan sama, mennään tänne sille. Mä ikinä varma, en ole kyllä yhtään varma mihin mä oon menossa. Vitsi, olisi pitänyt ottaa kaljaa mukaan. Mä aluksi mä nyt kyllä poppaskootterilla, mutta mä ostan sieltä kaupasta, että se joskus. Mä kulkee itse yhtään varma missä menee. Hyvä kun ei oo ite yhtään varma missä menee. Joo. Voi jumalauta. Ei hyvä aika, missä mä menen? Ei saa.
Kauan tää matka jatkuu. Ei kuuko se tässä nytte? Nyt. Pitkän matkan jälkeen. Onko se kauppa vai? Siinä. Ei. Eikö oo? Eikö? Eikö se tosissaan ole vielä tossakaan? Ei jumalankaan. Katsoja. Mitäs me laittaisiin? Ei kun, onks toi pelto? Voiko olla? Tuolla, te ette ehkä näe. Tuolla on ehkä peltoa, Ehkä peltoa. No varma. Ei kun, on tuo pakko olla. Se on peltoa, jes! Nyt me vihdoinkin päästään sinne. Perhana, kun ei kauan. Oikeesti. Oho. Kerrankin me ryöstää sinne. Oi, että Piitti käydä soittaa meillä mökille takaisin. Paljonko en ole tässä? Ei vitsi, väärä. Se on 4. Ei nyt nopeasti. Nyt pitää mennä nopeasti. Se menee Tanonni. Kauppa menee jalkota kiinni. Kauppa menee ihan kohta kiinni. Ei jumalauta. Nyt mennään. Nää ihan pirun nopeasti. Ei ole hetkonen. Okei, se kulit on noin tässä. Kaupalle äkkiä, koska me pitää mennä sen Sukon kyytiin. Mä oon mennä kämpille. Tekemään korttia tai jotain tonne päin. Ei. Hei. Mut sitten kun mä sanon, että tapaa joka ikisen naapurin jollain videolla. Joo, onko se... Älä jaksa. Älä oikeesti jaksa. Tiedättekö edes kun kauan mä oon täällä juossut? Mä laitan keskellä mehtää johonkin. Ei tiedä kyllä yhtään, että mihin on juossut. Mennään sinne. Tuo on varmaan karhukin vastaan. Siinä on Pekan kämpillä. Mä itekään tiedä. Mä oon täällä ihan keskellä mehtää. En mennä sitten yhtään mihin. Pappaskootterikin on jossain saakeli pellolla, en tiedä. Olisiko jo kohta vaikka järvi tai jotain, mutta mä en ymmärrä. Tiedättekö te kuinka kauan mä oon kävellyt ja sitten vetkää toi missi oikeesti. Joo. No. Onko se vettä? Onko se vettä? Huja kiitos. Kauan mä tuolla olin. Maria Talle tekee jotain. Ei jaksa ainakaan sitä kyllä näitä, kun mä olin Maria Talla, niin musta teillä on tyyli. Nyt herra jumala. Täkkäs se baseen. Don't be scared. Don't be scared. I put the cheese and ketchup. Mix. Ei jumalakau. No oikeesti. Tiedättekö kauan mä tuolla oli?
Niin, jos olisi oikea elämä, mä oon juoksut tossa niinku pirun monta kilometriä. Niin ajatelkaa niinku, kun te pääsette järveen siitä. Olette juossut 10 kilsaa, et oo kertaakaan kävellyt tai pysähtynyt tai mitään. Ja sitten hyppäätte järveen. Ai että. Tiedättekö mitä kohta pitää tehdä? Kohta pitäis tää juokaa vettä. Ei hetkone. Onko tuolla mun kämppä? Ei se kyllä tuossa oo. Odottakaa katsojat. Katsojat, missä perhonassa mä oon. Kuitenkin täällä jotain paseja tulee vastaan. On väärä nappi, mä painoin 3. Jumala, ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Otan se sentään johonkin, olla siitä iloisia. No. Mut siitä ei olla iloisia, että niin kauan. Mä en löytä kauppaa. Perhana ärsyttävää. Kyllä tiedätte, se tunnee. Kappo. Kyllä näet. Tuossa on jotain. Kyllä ehkä näette sen. Mutta kirjoittakaa kommentteihin, mikä naapuri me tapetaan seuraavaksi. Saa Kalevia tapettu. Jos te haluatte Mariata, niin joo, kyllä. No mielestäni mä tässä yhdessä kohtaa yritin, mutta kun ei se sitä kivääriä antanut joku. Ei niitä paseekaan päässyt, ei sieltä pistä kivääriä. Niin se on pökääle tossa on. Onks toi pökääle? Ei vaan sillä pökäällä on, mutta pitää viikalla. لوشا بالجيم لانه Luna. Lopeta. لونا شنو؟ Lopeta. ألف مبروك ألف مبروك واو Jumala, sattuu tää sormi. Tiedättekö te mitä oikeastaan on se? Tää on mennyt koripalloon muutaman kerran pamahtanut siihen. Joku hypännyt päälle, koukku mennyt sinne ja... Sitten tähki. Ai hyvä aika. Mikä perhana? Nice one. But I told you how we Lebanese Kattokaa. put spices on stuff. Eiku, onks tää laavu? ألف مبروك ماما. Herra Jumala, laavu! خلينا معك شو Laa. En oo muuten ennen laavua nähnyt tässä. Ei jumala. مش عامل ميوت من شان الله. Eli oikeesti, ja on kirves. هي صوت الجيم عند Katso, لوشا كتير قوي. se kyllä outo juttu. لوشا سوي الجيم Perhana عندي. outo juttu. No kyllä en tätä ei koskaan näe. Pitäisikö... No... Otaista vähän halkoja. اوكي ماما ألف مبروك. Otetaan halkoja nyt kerrankin, kun ei hyvänä akata pelin kanssa. Eikö tää osaa kävellä portaita vai niin? Kyllä välillä keppiä. Isn't that good that you are? Sinne.
Eikö tuohon voi In old mennä? school, but not as a- Tää I told them jakso. that you Ihan know that oikeesti. He's gonna teach biology classes and class. Mennään sitten tällä ja katsotaan. Yeah. Ei hyvä, ei saakeli tätä peliä. Se kuin innossa mä olin. What is it doing there? No niin, vihdoinkin. Näyttikö te? Jäi äsken meni, mutta joo. Meni. Onko se noin vaikeeta tai yksi alku? Sieltä yksi alku. Ei jumaleis. Nyt. Joo, olisi kysymys. Kuka on raahannut lunan vesikupin keskelle lattiaa? Nyt lähtee uudestaan. So you are not going to drive. You just leave it here. Ei jumaleissa. Ok, katsotaan lopetaanko tätä videoa. Herra jumala, tää on kestänyt pitkään. Tää on noin mun pisin video. Oikeesti. Lupaa kautta kiveä ja kannon, että on mun pisin video. Voi saakeli se tippu. Uusi yritys. Siihen. Jumaleissa. Aina ykköstä. Aina sitä ykköstä, herra jumala. Tai jättäkö se oikeasti sitä kuinka pelaa? Nyt, herra jumala, vihdoinkin. Tuosta vaan kirves. Tässä. Ja tuosta eteen. Okei. Lyö alaspäin. Ei löysin. Okei. Kanakkaa. Siitä. Ei! Ootteko te ihan tosissaan pelin kanssa? Joo, tästä mennä kyykkyyn. Jos mä sitten lyön tuohon. Ei hyvä nähdä. Vitti. Nytkö meni? Yes! Perhana kun kesti. Edelleen sama kysymys, missä mä oon. Ja. Joo, noin niin. Katsojat. Minusta tuntuu, että tämä video voisi olla tässä. Se on moro.